isäntänä Patrick Rikamo. Ja mä oon jalkapalloilija ja mä ajattelin lähteä vähän maailmalle pelaamaan jalkapalloa. Tossa on ensimmäinen osoite. Eli homman nimi on se, että työttömät jalkapalloilijat, mitä me tehdään. Me haetaan uutta jengiä ensi kaudeksi. Tässä on nyt ollut jotain agentteja soitellut ja tolleen, niin katsotaan mikä on homman nimi. Ajattelin tehdä pian videoblogia tästä näin, että saatte katsella minne joutuu tai pääsee. Ja täällä ollaan treenaamassa kisahallissa, joka miehen liikuntasalissa. Valmistaudutaan Turkin leirille ja tässä on itse harjoiteltu pikkasen lenkkiä ja huintia ja vähän monipuolista treeniä joululoma-aikana ja nyt viimeistelyharjoituksia ja tää on hyvä meininki. Bro, go! Okei, treenit suoritettu, monta hyvää juttua on huomattu ja Jan Staare koulussa huomasi, että on asioita, mitä pitää opetella edelleen ja se on kiva nähdä, että temmon vaihto pitää olla paikallaan ensimmäinen ja toinen kerta ja
ja sitä kautta olla tehokas pelaaja. Annetaan Janne sanoa vielä terveisiä teille kaikille. En mä tiedä osaksi suomea. Moi, Suomi. Patrick Rikkämää. Hyvä. Kiitos, Jannes. No niin, täällä ollaan Stockholm Arlanda lentokentällä ja tästä lähtee pieni matka käyntiin. Kunnan matkaohjelma isäntänä Patrick Rikama. Ja mä oon jalkapalloilija ja mä ajattelin lähteä vähän maailmalle pelaamaan jalkapalloa. Tossa on ensimmäinen osoite. Okei, nyt ollaan täällä lähtöaulassa, kohta menossa koneeseen, niin ajattelin kertoa jotain vähän lisää, että mistä on kyse. Eli mä oon pelannut 2 vuotta Ruotsissa ja nyt olisi aika hakea uutta joukkuetta. Nämä on aina tämmöisiä mielenkiintoisia hetkiä, kausi loppuu ja sopimus loppuu. Työtön jalkapalloilija lähtee etsiä uusia haasteita. Mä tulin 2 vuotta sitten Ruotsiin ja se oli niinku ensimmäinen kerta ulkomailla. Ja vaikka se on lähellä, vaikka se on niinku järven toisella puolella, niin kuitenkin se oli niinku uutta ja uusi kulttuuri, uusi jalkapallokulttuuri ja vähän uudet kujeet sekä pelillisesti että muuten. Ja nyt on vähän hurjempi kyseessä, eli ollaan lähes kauemmas pois. Tämä on mielenkiintoista ja mä yritän dokumentoida tästä vähän nyt. Te varmaan kyllästytte kohtaan mun pärstää, kun saatte kuunnella tätä jankutusta, mutta ajattelin vetää vähän tälleen freestylina tai jutun. Kommentoikaa ja kertokaa, mitä haluatte tietää, jos on jotain toivomuksia. Tässä lentoolossa tuli heti mieleen, että miten urheilija matkustaa, nyt kun on tässä istunut vähän aikaa. Sehän on se pahin just keholle, että istuu paikallaan, niin kai mun tässä joku jumppasessio pitää kohta heittää. No ei, kello on paljon ja mä oon aika väsynyt ja nyt mä ajattelin vaan chillata ja vaikka pistää silmää kiinni. Okei, nähdään.